Onko sun kaikki muuten? Mitkä kaikki? Konetarvikkeet. No pitäis olla. Kaikki on nyt imuroitu. Tää. Tolleen. Mihin mä laitan? Siis nyt vasta kun on alkanut siivoamaan, niin tajuu kuinka iso tää talo on. Siivoaminen on ihan sikakivaa. On kuullut, että tää tulee kestää vain hetken. Mut jos sä jätät jonkun asian jonnekin, se ei tuu katoa sieltä, se ei tuu siirtymään, siihen ei tuu menee lisää tavaraa tai mitään tämmöstä. Niin se on ihana, kun sä siivoat ja sä tiedät, että ainut kuka sen sotkee oot sinä. Yes. Nyt sitä on ohut. Sen takia mä pelkään koskeet tohon edes. Nosta. Noin. Potkasi sieltä. Tänne joo. Laita siihen makuulle. Ja nyt sinne. Kummin päin. Laita se siihen. Näin? Joo. Ei ollut paras idea, se on iso. Mä tarvin sun Master Brains. Yeah! Siis toi on valtava. Tästä tulee kunnon leffateatteri. Tää ei lopu. Uudessa kämpässä asuminen on niin paljon työlämpää, koska... Okei, tää kaikuu, wow. Se on niin paljon työlämpää sen takia, että tavarat etsii vähän niinku vielä paikkaansa. Mä oon alakerrassa, sitten tajun, että alakerras pitäisi olla tää tavara, mutta mä oon laittanut sen yläkertaan, koska mä ajattelen, että se on järkevämpää. No niin. Apua. Tuu tänne, älä päästä sittenkään. Oon siinä. Noin. Huomenna tulee olemaan lähemmäs 30 astetta. Tänne tulee valosaa, aurinko paistaa. Ja me halutaan vähän yksityisyyttä, niin me laitetaan DIY-verhot. Tää on niin outoa olla täällä, kun mä en tiedä, missä mun pitäisi olla, mitä mun pitäisi tehdä. Täällä ei ole niinku kaikkea semmoista tavallista, kuten vaikka pöytiä. Tää on niin, en mä tiedä. Mun eka yö täällä niin oli tosi mielenkiintoinen, koska mä yllättiin ehkä eniten se, miten turvaton olo voi olla kämpässä, josta sä tiedät, että on sun. Koska tää ei tuntunut yhtään kodilta. Tää tuntui enemmän siltä, että mä tulin käymään jossain hotellissa ja mä menen sitten kohta takas omaan kotiin. Mä heräsin aamulla ja mä olin nukkunut. Niin mulla oli semmonen olo, että okei, mä oon valmis tän niin kuin kodin leikkimisen kanssa. Mä en jaksa leikkiä kotiin enää. Lähetään pois. Ja oli koko ajan semmoinen tosi vaivaantunut olo, koska ei tuntenut olonsa kotosaksi, eikä tuntenut, että tää on se safe place. Et nyt pikkuhiljaa tää alkanut tuntua siltä, mutta ei todellakaan vielä tunnu samalta kuin mun vanha koti. Ja tässä on ehkä ongelmana se, että mä oon tehnyt tätä projektia niin pitkään, taas mä itken oikeesti. Tää ei hauska. Mun ongelma tässä on ehkä se, että musta tuntuu, että mun pitäisi hyppiä seinille. Mun pitäisi niinku olla täällä aivan niinku innoissa järjestelmässä koko ajan kaikkea ja saada tää valmiiksi tyyliin päivän sisällä, koska mä oon tehnyt tätä jumalalta puoli vuotta. Mä oon omistanut tän kämpän 2021 maaliskuusta asti. Toikin on niin ristiriitasta. Et se, että talosta tulee koti, vaatii niin paljon enemmän kuin se, että sä muutat sinne. Joka jotenkin yllätti mua ihan super paljon. Mutta on tuntunut aina vaan työmaalta ja tää on aina niinku ollut projekti, niin sit se, että täällä pitää rentoutua ja olla vaan, niin on niin vierasta. En tiedä mitään, teet mukaan. Täytyis olla helppo kasata. Ei. Mä en oikein tiedä, missä kaikkialla näitä säilytetään. Muuta on hyvä. Kyllä tietysti tuo on vitu iso tähän keittiöön. No eikä oo. Eikö muka? No ei. Kun mitä tää is bitch of ball. Yes, you are. Mä oon vältellyt tän vaatehuoneen laittamista jostain syystä ihan sikana. Mä luulin jotenkin, että kun mä oon venannut tätä vaatehuonetta yötä ja päivää, niin mä olisin täällä järjestelemässä kaikkea. Mutta se on vaan jostain syystä jäänyt. Ja aina kun mä tuun tänne ottaa mun vaatteet, niin mä oon vaan, että ah, vitsi, mä en jaksa laittaa näitä. Niin nyt mä päätin, että okei, tänään on se päivä, kun mä laitan. Mutta mulla on taas ongelma se, että mulla taitaa loppu henkarit kesken. Mä en tiedä yhtään, mihin mä haluan laittaa sellaiset vaatteet, mitkä ei roiku. Mulla on tossa noit laatikoit. Mä oon vähän silleen sekasin, että mitä mä haluan minnekin. Ai niin, tänne pitäisi hommata
peili vielä, mä oon unohtanut kokonaan. Et jos mä laitan tän niinku tästä välistä. Kattokaa. Vitsi, mä laitoin 2 henkaria. Miten tää on mahdollista? Oota, miten me saadaan tää pois? Joo, noista reunoista ihan vähän. Mitä? Varmasti. Se ottaa täältä. Eiku hei. Kyllä se tänään pitää tästäkin ottaa. Tiedätkö, kun omassa kodissa tulee semmosia rutiineja, että mitä sä teet ja minne sä meet ja missä sä hengaat yömäs, niin nyt kun mulla on niinku 10 kertaa enemmän tilaa, niin mä en tiedä oikein missä mä oon. Ja mä en olisi, että mä en ole ikinä edes istunut näillä lauteilla vielä. Mä oon enemmän niinku ollut tossa sohvalla. Mutta täällä on myös tosi paljon kaikkea muuta. Et mä oon huomannut, että alakerrassa mä en ole hirveästi ollut. Okei, no se johtuu myös siitä, että täällä ei ole mitään huonekaluja vielä. Aina kun kerkee, niin tekee. Et kun tää asun kelpoinen, niin se riittää myös. No se ei kyllä riitä mulle. Mut koko ajan tässä mä oon ollut täällä nyt pari viikkoa. Ja koko ajan niinku pikkuhiljaa tulee huonekaluja, tää alkaa miellyttää mun silmää vielä enemmän. Ja alkaa niinku kiinnittää huomioon asioihin, mistä oikeesti niinku itse tykkää. Kattokaa mun kasvia ja kattokaa tätä ruukkua. Se on niin suloinen, näin kestää. Ai niin, ja tätä flossiakaan mutta ei ole kiinnitetty vielä. Se mitäs olla tossa. Eikä täällä ole vessapaperitelinettä eikä pyyhkeelle koukkuja. Tää alakerta on vähän tämmönen. Me käytiin hakee vähän tuoleja. Ostin torista, niin tultiin Punavuoresta hakee. Katsotaan, mahtuuko nää kyytiin. Mahtuuks toi kii? Pöytä pitää vielä maalata, mut vitsi, nää sopii tänne keittiöön. Tässä ei oo mitään järkeä. 3 senttiä, 3.25. Mikä se on? Sauhusekotin! Okei, wow, tää palasin. Mä avaan tän myöhemmin. Kommentoikaa muuten teidän muuttofiiliksiä, kun te muutitte teidän ekaan kotiin tai ylipäätään johonkin uuteen kotiin. Minkälaiset oli teidän fiilikset ja mitkä asiat teitä yllätti eniten? Koska mä haluan kuulla myös niitä ja sit voidaan myös antaa vähän vertaistukia toisillemme. Hey hey, what you know? Who's the frog in the well? Got nowhere to go, stuck inside his prison cell. Bye bye, now you're gone.